katsomaan mut videot. Tässä videossa pelataan Block Blastia. Ja muistakaa tilata kalmasta kaikkea videosta. Se on ilmasta, se voidaan tehdä. Brady, skibidi toilet. Ja mun Fortti-video tulee julki kohta, mitä mä oon nyt luvannut tässä aika pitkään, mutta hei, saatte päättää kommenteissa, minkä mä teen. Onko se joku Kaibeis joku haastejuttu? Jos tässä on siis kommentteja, mä en tiedä. Jos täältä mä saattan, niin mä en tiedä, mistä voi saada kommentit päälle, koska mulla on nyt pois päältä. Mut joo, jos mä ehkä tulee kommenttia, ehkä ei. Katsotaan, sen näkee sitten. Mutta ainakin jos te tuutte kolmelta, niin se pitäisi olla kommentit päällä, koska tähän tulee live-chatti. Live-chatti tulee tähän silloin kello 3, niin sen huomasit siitä. Niin, silloin ainakin voi pistää kommenttia. Että mä katsoin sieltä, jos joku tulee, mutta siis, niin. Se on nyt semmoinen, mitä mä sanon. Oh shit. Fucking hell, man. Oh my jeez. Fucking hell, man. Mä tein äsken aika tyhmän päätöksen, jos ihan läheisi olla. Kohta alkaa koulut. Mut sinänsä kyllä hyvä muille ja kaikille ihmisille, koska tää kesäloma on ollut ihan kiva, mutta on myös varmaan kiva mennä kouluunkin. Oikein mitä mä jäppään, mutta ihan sama. On nyt jo 40 000, tai tiedätte senkin on, mutta ihan sama. Elis. Toi tänne. Mulla tulee myös Bravely-video ennen Forti-video Sale, koska siis se on helpompi kuvata, kun mun pleikka on vähän ääs. Niin mun tää ottaa ainakin viikko tai alle. Niin sitten mä voin kuvaa sen videon ja ajattelinkin kuvata. Oh shit. Tonne kete. Mut siis joo, ne tulee sitten. Se tulee julki ainakin viikon päästä se video. Et ei jätä, kyllä sekin tulee. Ehkä. Jos kyllä tulee. Joo. Miksi mä teen tällaisia huonoja päätöksiä, bro? No niin hyvä, mä sain ton. Ja miksi tää vaihtuu kuin ihan random tyhmä mappi? Aivan ja ihan sama. Kiitos tonne. Oh shit. Bro. Guys. Ja nyt voi sanoa, meillä tulee, tai tälle kanavalle tulee tänään julkaisen noin 6 maissa. Tai aikaisemmin ihan Forti-video, ei Forti-videot nyt ihan oikeesti. Siis anteeksi, ei Forti-videota, vaikka joku olisi halunnutkin, mutta mä julkaisen siis tuon Bravely-videon, missä mä pistän itteni 12 000 pokaaliin ja vähän enemmän. Ja se tulee olemaan ehkä, mä en tiedä kuinka pitkä se tulee vielä olemaan, mutta tänään sitten katsotaan kuinka pitkä se video tulee olemaan. Oh shit! Ei fit. Amazing. No aika raundi oli siinä, mennään tokaan roundiin. God damn it, toi tohon gets. Toi tohon, voi vittu. Ei haittaakaan. God damn it, bro. Toi tohon. Noin, okei nyt tää menee hyvin. Tonne. Toi oli ihan hyvä siirto, ehkä, en tiedä. Toi nyt ei ole kyllä mistään mun paremmasta päästä, mutta mä saataan onneksi toi tohon. Ei mitään tietoa vaikka tohon. Noin, ihan ok. Okei, nyt mä feilasin pahasti. Legit. Ehkä en.
Tai sittenkin joo, en mä tiedä vielä. En mä nyt kyllä niin pahasti ainakaan itteni mielestä pelannut. Paitsi sitten nyt. No lähdetään kolmanteen roundiin. Tää lähti ihan hyvin käyntiin. Oh shit man. Tuohon. Mulla on pelit torstaina. Eli huomenna. Joten jos me nyt hävitään, niin kuin me hävittiin kaikki Hesakapissa, niin mä oikeesti märäkin koittaa ihan koko maailman. Mä hävittiin kaikki paitsi yksi legit. Se oli aivan hirveetä nähtävää. Siksi me kuitenkin voitettiin. No silloin. Niin rivasvideokin on ehkä tulossa. En tiedä, en oo vastaus varma. 4. tai 3. tai johonkin roundiin, en muista. Mä pistin tohon se okei, jos mä otan vähän glitchinä. Mut ihan sama by the way. What the fuck, man. God damn. God damn. God damn it. Voi sanoa rehellisesti. God damn it. Tuo 39 minuuttia, 10 minuuttia. 6 minuuttia tähän per. Shit, mä kaikki äänet kuuluu, niin god damn, god damn, god damn, god damn, god damn, god damn, god damn it. Mä sekoilen täällä. Ei saa kyseenalaista tai ihan en mä tiedä. Oh shit. Mä just taisin. Mä hoidin to. Nice. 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 Oh shit. Toi oli hyvä. Mä vedän tänne alas nyt nää loput, koska miksi ei, koska täällä on tilaa. Ei! Okei. Me saadaan vaituu mappiin. Let's go! Golden Beast, Aster Beast, Content, Copper Beep, Popper, Totter, Keep. Jos mä saan tuon, mä ehkä teen virheen, mutta ei se mua haittaa. Ei! Nyt mua haittaa. Se oli niin lähellä. Mutta niin kaukana. Okei, ei saa haittaa. Unohdetaan noin sanat, ei saa haittaa. Kun mä saan tästä näin ja boom. Sen olisi voinut tehdä nopeammin. Aamulla on 43 000. Oh shit. Tämä äsken sekoilin. Aivan ja ihan sama. Mitä? Aina menee tolleen. Kappas keppa. Yes sir. Oh my days bro. Noin. Ai niin muuten, niin rivasvideo tulee ehkä tänään tai huomenna, mutta kyllä sekin niinku tulee. Mä en oo nyt varma, koska mä teen tänään. Jos se tulee tänään, niin mä julkaisin sen. I don't know. Mä tiedän. No niin. Ehkä tänään. Koska mä en tehnyt. Mulla on siis rivasvideot tallessa, että jos mä en jaksa tehdä, niin mä vaan julkaisen sieltä jonkun yhden. Koska niitähän mulla löytyy ja piisaa. Kyllä mä ajattelin niitä uuden ja heittää ne vanhat roskikseen. Gallerian. Voi hevosen. Jatketaan. Onko sitä väsyttää kello vasta 2? Vittu. Okei. Toi oli hyvä. Ei! Mainoksia tällä
Tällä kanavalla ei haluta näyttää. Jatketaan, ellei mä saan yhteistyön, niin sit joo. Mutta mä en tuikin saamaan. This me sad. Mut hei, ei se haittaa. Ei se haittaa. Jatketaan kuitenkin. God damn it. Ja tästä alkaa uusi loppu ja uusi alku. Mitä vitsiä mä nyt sekoilen täällä taas. Okei. Höke, bro. Olisi yksi tubettaa se kun tiedä. Saa vaan noin vähän. Haastakaa hevosen kokkaat. Niin, mä oon saa maailma. Haastakaa nyt! Okei, eikä haastako mitään, paitsi kukkasia. Noin. Tämä meni ihan okosti. Airit no. Seven sillä ei. Hei. Kiitos. Ja mitä mä oikein, anna kun mulla on kamera päällä, mä sekoilen legit. Mulla on joku sekoiluongelma. Mut siis ei ole. Okei, mulla on 23 000. Mun enka näkyy tuolla, missä on ne kruunut. Ja niin. Nyt tulee muuten iso pulma. Mä teen sorttivideon kohta. Ja mä selostan siinä sit ite. Mutta en tässä sen jälkeen. Okei. No on erittäin hyvä idea. Ei oo. Osh. Viimeinen round. Tän jälkeen me lopetetaan tämä video tähän. Voi, no se roundi loppui nopeasti. Joten ei kannata tähän läpi. Mennään seuraavassa videossa. Se on tältä videolta. Bye bye. Ehkä bye bye.